Joo. On tuommoinen härveli perässä. Pitäis mennä kyntämään. Tai on sitä nyt kynnetty jo jonkun verran, mutta nyt pitäis niinku jatkaa. Tosiaan paska saatiin levitettyä tänään ja siitäkin olisi tullut hyvää videota, mutta kun mä muistan ottaa kameraa mukaan, enkä sitten lähtenyt sitä enää hakemaan erikseen, niin siellä oli Popcat oli siellä, sitten oli tämä siellä kauraamassa ja sitten oli vielä Kasen 4240 Pro, joka sitten levitti perälevyllä ja tasaili niitä isompia mättäitä, paskamättäitä pois, niin siellä oli kalustoa nyt pellolla ja puolella. Niin kuin näkyy, niin on paskaa ajettu. Mistäs kautta tässä olisi fiksuin mennä? Mennään tuolta ton kärryn takaa. Aina tää pellolle siirtyminen sitten niinku oma riittinsä näin muutenkin. Joo, tässä on nyt kynnelty ja levitetty oikein ulakalla paskaa. No jäi tuo salaojahiekkalle ja vaan tuonne keskelle vähän pahimmoisesti, mutta eihän tule mitään maharaa. Näitä peltoja ei tässä alalla, niin ei varmaan ole 10 vuoteen aurattu. Eikä voi olla vielä kauemminkin. 15 vuottakin voi olla, kun on viimeksi aurattu. Nuo ylempänä olevat, niin ne on aurattu viime vuonna, mutta ei ole tässä nyt aurailtu. Aurailtu tällä alalla, kun ei aikoihin. En tiedä kuinka pehmeää on sitten. Tuossa meinas olla yhdessä väliin aika pehmeääkin. Nyt on vaan satanut vettä koko ajan. Niin saa nyt nähdä, tuloako tästä mitään vai onko tämä yhtä Jaakobin painia sitten koko homma. Viettää niin paljon kuin tässä on ojaa, niin, joka on nyt laitettu tukkoon, niin on raktori melkein kylellä.
Tuo eka viilu mä vedin vaan niinku kolmella siivellä, että saa vähän maata tuohon päälle. Maata tuohon ojan päälle, mutta tuota, ei se siistin näköinen oo, mutta on se silti parempi kuin mitä se oli. Mennään syvään.
joo, sitten koitetaan nyt vähän kyntää. Ihan nyt näin alkuun pitää sanoa, että en ole mikään kyntömies. Tai on kyntömies, mutta en pellolla. Tää on ihan nyt ensimmäisiä kyntöjä, mitä teen niin kuin virallisesti maajussina, niin on nyt tässä. Arvostella saa, mutta tuota noin, niin ei tuomita. Täällä on paskat levitetty ja... Paskat on levitetty ja tuota... Nyt on kyntöjä vaille valmis, niin tuota... Niin. Semmosta. On lauantai-ilta. Tai oikeastaan jo yöki. Yöki jo oikeastaan on. Meidän on vähän väsyttää, mutta hyvillä tämän pellon tästä pyyhkäsööri. Tässä on tuo vetovastustunnustelu kyllä yllättävän hyvä tässä traktorissa. Se kyllä korjailee kyllä ihan koko ajan tuota. Ei tarvi kyllä itse hirveästi puuttua peliin. Aurat on Fiskarsin KH316, missä on sitten yksi lisäsiipi. Lisäsiipi ja siinä on itse tehty tuo tukipyörä tuolla takana ja ja. Vähän ei ihan oo kunnolla säädöissä. Saisi tulla tuo viilu pikkusen leveämpi tuo ensimmäinen viilu, niin se... En minä nyt sitä jaksaa enää tämän takia lähteä kääntämään. Saa nyt välttää. Paskamättäitä vaan meinaa välillä mennä tuonne väliin, niin se alkaa vähän tukkimaan sitten. Se oli niin olokista tuo paska, että...
tai heinästä nyt. Että... Meinaa vedättää syy.